Johanna Matin talo täällä Rovaniemellä ollaan tällä hetkellä ja talvi alkoi viikko sitten Oloksella. Suomen kärkinaista olitte kaikki samassa nipussa. Miten analysoit tätä tänne viikonlopun kisaa? No ihan mukavasti meni, että totta kai kaikilla on ehkä tässä vaiheessa kautta vielä vähän eri lähtökohdat, että on harjoiteltu vähän eri tavalla ja sille ei voi tehdä mitään niin kuin sen suurempia johtopäätöksiä niistä tuloksista, mutta oman tilanteeni tiedän ja miten olin harjoitellut siihen kisaan tullessa, niin ihan hyvä fiilis, että pystyi tuommoisen tuloksen tekemään. Mites jos palataan pikkusen kesän harjoitteluun, niin tuliko harjoituksissa mitään muutoksia vai oliko ihan saman kaavan mukaan kuin edellisenäkin vuosina? Tuliko painotuksissa mitään muutoksia? No suunnitelmaharjoituskaavate oli aika samantyyppinen mitä edellisvuonna, mutta sitten edellisvuonna oli ehkä enemmän vähän kaikenlaista probleemaa ja semmoista, että sitten ei pystytty ihan niinku toteuttamaan sitä suunnitelmaa ehkä viime vuonna, mikä olisi haluttu. Niin tänä vuonna on pystytty toteuttamaan niitä asioita, mitä on tavoiteltu ja näin, niin sitä kautta on ollut onnistuneempi harjoituskausi. Että sinänsä niinku ne asiat, mitä on haluttu kehittää, niin ei ole tässä viime vuosien aikana muuttunut mihinkään, vaan nyt ehkä se toteutus on vaan onnistunut tänä vuonna paremmin. Tämä 2-3 viikkoa on ollut valtaisia näitä määriviikkoja ja kroppa on valtavalla rasituksella ollut. Vieläkö kroppa ottaa ärsykkeitä vastaan? Kyllä se aina pienen lepohetken jälkeen ottaa, että kyllähän tässä yksi on ehkä vähän semmoista aikaa, että siihen väsymykseenkin turtuu pikkusen, että koko ajan on aika väsynyt olo ja sitten jossain vaiheessa ei oikein enää väsytä, kun on niin väsynyt, mutta se on tätä aikaa vuodesta. Miten sitten, kun tähän liittyy myöskin tällainen sairastumisen riski aina, flunssat ja kurkukipet aina tuossa vaanin nurkan takana, miten urheilija voi varautua tämmöiseen? Miten se voi puolustautua näitä vastaan? Onko teillä jotain kaavaa siihen? No tietenkin ihan nämä perus käsihygieniahommat, mitkä nyt on kaikille varmasti tuttuja. Ja sitten kaikkia niitä suurimpia ihmisjoukkoja ja massatapahtumia nyt kannattaa ehkä välttää. Että harva varmaan käy joulukirkossa esimerkiksi urheilijoista. Että silleen semmoinen perus maalaisjärki siinä, että vähän välttää suurimpia ihmisjoukkoja. Ja sitten se hyvä käsihygienia on kaiken. Asut täällä Rovaniemellä ja täällä on ihan mielettömät harjoitusolosuhteet ja kun katselin on Tounasvaran rinteellä olevia latujakin, niin nämä on kuin postikortissa suoraan otettu. Ja minkälaisen tällaisen, miten psyyke eroaa siinä, jos joutuu treenaamaan huonoilla keleillä tai sitten näissä tosi upeissa keleissä, mitä tällä hetkellä täällä on? No mun mielestä siinä on vähän niin kuin kaksi puolta, että totta kai se on niin kuin kiva mielellä treenata hyvissä keleissä ja niin kuin mukavampaa, mutta sitten taas toisaalta ehkä tännekin tuli aika aikaisin nyt tänä vuonna lumet, niin on tosi aikaisin ollut jo semmoinen olo, että talvi olisi hirveän pitkällä. Et siitä tulee vähän semmoinen, että menee sekaisin se ehkä se ajantaju, että tuntuu, että olisi joku tammikuu jo, että nyt pitää olla kunnossa, kun on niin hienot kelit, vaikka oikeasti on vasta marraskuun ja ei ole mikään kiire vielä mihinkään, niin kaksi puolta, mutta kyllä se plussan puolelle jää, että kyllä mä mieluummin nää otan kuin ne viime vuoden vesisateet kuitenkin. Kerkiikö muuten hiihtäjä katselemaan maisemia lenkillä ollessa vai onko se fokus ihan puhtaasti siinä treenissä ja katsotaan vaan kahta latua, mikä edessä menee? No kyllä se vähän vaihtelee, että usein yrittää keskittyä se reeni mahdollisimman hyvin, mutta sitten jos on joku ihan kevyt lenkki ja tavallaan tarkoituskin on enemmän vaan huoltaa sitä kroppaa ja mieltä, niin kyllä silloin on kiva katsella niitä maisemia, eikä vaan keskittyä sen tekniikkaan ja tuijottaa latua. Tästä jatkuu sitten kisat viikonlopun jälkeen Rukalle ja sieltä sitten, onko Tour de Ski -ohjelmassa? No toivottavasti, että sinne pyritään. Eli se on paperilla periaatteessa on. Kyllä, kyllä. Ja siellä, koska arvokisoja tänä vuonnahan ei ole. Joo, kyllä. Näin se menee. Kyllä, ei ole mitään semmoista, että no totta kai Tour de Ski on varmaan kaikille semmoinen yksi kauden päätähtäin, mutta muuten ei ole mitään semmoista yksittäistä supertärkeää ajanjaksoa vähän niin kuin arvokisat on yleensä, että sinänsä vähän vapautuneempaa ehkä, että joka viikonloppu on uusi mahdollisuus ja niitä viikonloppuja tänä vuonna aika monta, että kyllä tässä on aikaa. Eli positiivinen syke on hiihdossakin tärkeä, eikö näin? Kyllä. Näillä mennään, kiitoksia. Kyllä.